No niin, heipä hei. Joo. Nyt mulla on mielenkiintoinen setuppi tässä pystyssä. Mulla on toi peili, millä mä nyt laitoin ton kuvauksen päälle, niin katsokaas. Mulla on puhelin latauksessa. Kyllä, puhelin on latauksessa ja se on samalla tuossa gimbalissa, kun mä laitoin vähän tommosia painoja. Mun nämä painot ei ole ehkä ihan paras juttu nyt tällä hetkellä. Et ongelma on siinä se, että tämä päällimmäisen moottori, mikä tavallaan kääntää näin päin, niin lämpenee melkoisesti, kun se nyt joutuu tekemään vähän ekstra työtä sen takia, kun tämä laite on vinossa. No niin, ollaanko me nyt siellä jossakin? Joo! Ja sitten tää vähän kääntyy tälleen niinku jäykitellen, mutta mä yritän nyt keksiä tähän jonkun ratkaisun, millä mä pystyisin ladata OnePlusaa samalla kun mä kuvaan. Mutta toistaiseksi niin se ei nyt toimi hirveän hyvin. Mutta ei se nyt hirveän huonostikaan toimi, että mulla on tossa nyt kuitenkin sitten ihan oma kuva, ja kyllä se nyt tossa jotenkin menee, että vaikka vähän tärises niin tärisköä. Kyllä nyt vähän niin kuin tuntuu siltä, että tässä edistytään, vaikka mä nyt tätä gimbalia niin sanotusti väärin käytänkin, mutta hei, kaikkea pitää kokeilla. Mulla on täällä erilaisia painoja ollut, millä mä oon ajatellut, että mä saisin ton jotenkin toimimaan. Mulla oli tämmönenkin tuolla niin kuin puhelimen välissä, että se olisi antanut tukea sille, että se ei kaadu niin herkästi, mutta tää nyt oli vähän tyhmä idea. Sitten mä ymmärsin sen, että mä voisin laittaa vähän painoa tuohon toiseen päähän, niin sitten tämä puhelin jaksaa olla tuossa asennossa, missä sen kuuluu olla, jotta sitä pystyy ladata. Toi laturin johto, niin se on aika tiukasti kiinni tuossa gimbalissa, missä pitäisi olla puhelimen pää. Mut mun mielestä tääkin on ihan jepa, että en tiedä si. Mun niinku, se nyt toimii suhteellisen hyvin. Kyllähän tässä niinku tiettyjä ongelmia vielä on, mutta varsinkin just se, että tämä tärähtelee, niin se ei ehkä ihan loppuun asti, eikä sitä joka kerta kannata käyttää, mutta silloin just kun tietää, että akku on vähissä, niin silloin ehkä kannattaa ennen kaikkea tätä hommaa. Täällä muuten menettää jatkuvasti musta tehdyn tuon seurannan, että se ei niinku pysty seurata. Koitetaan etsiä joku isompi kohta vaikka. Noin. Mä muistan aina, että sitä tehdään näin, mutta se tehdään oikeasti niin kuin vaan vetämällä ja tehdään siihen tämmönen neliö. Niin nyt sen pitäisi suunnilleen tajuta mun naamani. Et siinä saattaa, se tekee semmoisella pistetarkistuksella sen. Eli se niin kuin tunnistaa ihan niin kuin normaalitkin esimerkiksi niin kuin sovellukset, jotka tunnistaa kasvoja, niin se tekee semmoisia pisteitä ja sitten se niistä niin kuin yrittää arvata tavallaan, että mikä kuuluu mihinkin. Niin silloin se hävittää sen tosiaan jo, jos niin kuin esimerkiksi mä laitan siihen kerran näin teen, niin sitten se ei enää muista välttämättä. Mutta jos mä nyt yritän tuosta vielä, koska se muistaa mut kyllä sitten, kun mä uudelleen laitan sen. Mut nyt mä teen näin, niin sit se on ihmeessä. Mut nyt se löysi kyllä uudelleen. Et se vähän riippuu, että minkä kohdan ottaa itestä. Et jos mulla olisi semmonen hyvä kohta tässä, että mä voisin hyödyntää tätä lippistä tai mun silmälaseja. Nyt mä laitoin silleen, että se tunnistaa mun suuta, leukaa ja nenää. Ja tää on semmonen kuitenkin, että kun mä puhun, niin se saattaa muuttua lopullisesti jossain vaiheessa. Mun ilme jää jotenkin ynnä muuta, niin sit se seuranta ei niinku ihan kunnolla toimi. Ja sitten jos mä menen tänne suuntaan, niin näyttää se nyt kyllä ottavan sen. Mutta äsken se oli, siis mä ajattelin, että se on valon kanssa, on paljon tekemistä tässä kanssa. Et se ei ole niin hyvä kuin voisi olla, että se häiriintyy valosta. Ja se on kyllä totta, nyt se ei häiriintynyt, mutta yleisesti mä oon huomannut, että se tekee sitä. Nyt on jo 4K-kuvaa, ja tää on nyt ensimmäinen testiotto tällä mun painojärjestelmällä. Mä en tiedä, miten kuumaksi tän kuuluisi tulla tän Osmo, mutta nyt kun mä kokeilen täältä takalta, niin ei se hirveän kuuma enää ole. Et en tiedä mikä juttu siinä oli. Joo,
Mun mielestä tää on nyt ihan jepa ja me voidaan näin jatkaa. Mä oon siis teipannut ton ja mun mielestä sekään ei ole paras ratkaisu, että mä oon teipannut noi painot sillä ja mikään ei ota niihin kiinni, että mä oon huolehtinut siitä, että ne ei ole niinku minkään tekniikan tiellä. Mutta se justi, että en mä välttämättä tätä painojärjestelmää halua kantaa mukana, niin siihen pitäisi keksiä joku parempi ratkaisu. Esimerkiksi joku tarranauha voisi olla ehkä se ratkaisu sitten, että mä vaan niinku painan sen sitten aina kiinni, kun mä sitä tarvitsen. Siis tuossa on nyt tommonen DVI-VGA-adapteri ja sitten siinä on joku tommonen työkalu kiinni. Ihan mielenkiintoinen systeemi. Mutta mun piti keksiä vaan äkkiä jotain niinku tommosia, mitkä nyt suunnilleen olisi ton puolet tosta puhelimesta. Mulla oli kaiken maailman paksumpia ruuveja, mä en itse tiedä mikä tää on. Tää on varmaan muuten joku moottorin osa. Onko sähkömoottorin osa? Voisin epäillä. Joo. Mitäköhän se nyt etsii? Kyllä, niin, tää kiiltää ja tää oli mun kasvoilla, niin se vähän tilttasi siinä kohtaa. Löytääkö se enää mua? Löydä minut. Löydä, löydä. Se arsin. Yrittää etsiä kovasti, mutta kai meidän pitää nyt. Otetaan tuolta vähän niinku lippistä ja silmälasit. Se voisi toimia paremmin. Että se ymmärtää silloin myös sen, että se tavallaan niinku kun niin se objekti tavallaan siirtyy poispäin ja lähemmäksi, niin se on kuitenkin aika sama. Silmälasit on aika sama. Sille ei ole väliä sitten. Mutta se olisi hienoa, että tämä osaisi myös zoomata. Niin kuin mun webbikamera esimerkiksi. Siinä on se toiminto, että kun se laittaa seuraamaan kasvoja, niin mä menen pidemmälle, niin se zoomaa. Tämä ei tee sitä. Että tämä nyt vaan pyörii tässä niin kuin vasemmalle ja oikealle. Ja tilttaa myös niinku, tai niin, tilttaa ylös ja alas, mutta niinku tässä muodossa ei näin. Joo. Kyllä mä veikkaan, että tää pikkuhiljaa alkaa olemaan tässä niinku, että mun pitää tietenkin vielä keksiä vähän parempi patentti tolle painosysteemille, vielä parempi paino. Voisi käydä katsoa tuolta Äijätorilta, jos siellä olisi jotain rautamöhkälettä tai jotain ja sit laitan, mulla on noita tarranauhajuttuja mulla on jossakin. Kun niitä on kuitenkin, niin voisin hyödyntää sitä sitten vielä. Tohon noin tosin, toi on aika ohut paikka, missä toi on, että jos mä laitan sen tohon, mutta mä voin myös laittaa sitä vähän taaemmaksi, lähemmäksi tota niveltä, mutta mä en tiedä, se olisi ehkä liikaa tuolle nivelelle sitten, että se niin lämpenee sitten ihan ylimääräistä liiaksi kiinni. Että kyllä varmaan tässä jonkun näköinen threshold on, että se kestää ylimääräistä lämpöä jonkun aikaa. Mutta sitten, jos mä sen tuohon lähemmäksi laitan, niin sitten se paino kohdistuu entistä herkemmin siihen. Tai no en tiedä välttämättä se, niin. Enpä tiedä välttämättä, ei kyllä, koska se ottaa sen painon tosta, missä se on. Ja jos mä laitan sitä lähemmäksi, niin se ei välttämättä edes niin kuin sitten reagoi siihen oikealla tavalla. Kyllä se pitää tossa olla, missä se nyt on. Voisin, jos tällä nyt näkee, niin kun se on niin kuin noin. Niin kuin näkyy tosta. Niin se tulee tohon. Joo. Joo, pitää muistaa toi, että mä käytän lähinnä niin kuin silmälaseja siihen, kun se seuraa mua. Ja kumpaakin pokaa, ettei se. Muuten nämä on uudet. Hain lauantaina Nissaniltä tämmöiset silmälaset. Nyt pääsee ilmakin kiertämään, niin ei kuivu silmät, kun ne ei ole kiinni poskissa. En tiedä, onko nämä nyt paremman näköiset, en mä semmoisista asioista välitä, mutta nyt on laajakulmaa kyllä. Ettei tuu reunat silmille niin sanotusti. Joo, no, ei kai tässä sitten sen kummosempaa. Minä lopetan tämän tähän ja pistän tuupiin. Kai tämä tästä paranee.
Nyt puhelin latautuu ja minä pystyn tehdä pölytys.